On täällä kaikille. Täällä on hei Superkurkkua pelattaa Bloons 1 ja Jere 11223. Kaikilla on nyt premium, mutta jostain syystä, että nää skinit ei näy. Elikkä mulla olisi semmonen hirveä nerfface. Tää Flunssalla olisi semmonen. Ajakselit. Joo. Ei tarvitse. Joo, että saattaa kuulostaa aika helpolta. Että jos kuulostaa harta, niin vaikka vittu, koska niitä kiinnostaa, koska tuo on paljon dissaamista, sen tuo ärsyttävää. Elikkä... Me ei vaan olla aloitettu tätä jo, mutta... Ei se haittaa. Eikä mun se käy vielä auki. Melkein. No melkein, mutta... Vittu. Tästä ei tarvi kaikille selittää eteenpäin. Ehe. Ootas, tehdään tälleen niinku, tässä olis ne ikkunat. Hei, tuo on kaivos. Mitä vittu, Jere on tehnyt tällä jotain. Jere! Miks me huuaa? Daniel, älä yritä. Se pedofiilipeli tulee. Oi joo, siellä on... Ui vittu! Joo, ei. Tehdään ovi tähän. Eiku menee sinne. Eikö siemät? Mikä teillä on? Pienemmät ensin. Hyvä. Pienemmät ensin. Mulla. Se on pieni. Vittu! Saatana säikäihin. Älä naura. Homoelaari. Tees. Paras mummonen. No niin, mennään kaivaan. Elikkä... Let's play. Nyt minun netti bugittaa. Bugittaa. Ei jumalauta, mun FPS on nyt tai 20. Mitä helvettiä? Oh. Mullakin on 20 luokkaus. No ehkä kun sä kuvaat. No nyt en näe lakit. Miks? Nyt en näe. Ai vittu persa. Ai vittu taas joku rappu. Jere! Ja. Jussi oot. Piilossa. Eikö se varmaan lähettää mulle? Pedofiil. Piilossa, mistä alkaa? No joo, kun sullakin tähän vittu mukavasti. Ei, lämmin. Ei. Sun FPS jättää 100, mutta network on pikkuisen. Vittu, kato. Jos sä hakkaat sitä, minä näen sen. Ne on aika hyviä sillä. Hei, tee tuohon ovi, vittu, niin alkaa pelottaa. Ei ota puhuta. Laittaa tälle. Miksi et sä kokkele siinä sun vanhassa servussa? Missä? No joo, jos on se uusi netti. Se on netti. Kyllä me saa se podcaasti. Mutta on tää nyt Elisa vastuulla. Ei Elisa passus hyvä. Mä saan... Me saadaan. Jere, pöydä! Lakittaaks mennä? Oi Lagittaa. jättä kun kohit. Mun takana ei oo mitään. Joo, todellakin. Lakka saatavasti Jere. Ota osaa. Nyt kun on sitä älystä. No en. Älysin jo. Siis mitä vittu me tehdään? Nyt tää hei. Epic. Epic Meillä on hieno face. talo. Missä on? Ampulaaminen tuo. Noniin. Taas hyvä. Harva saa jotain murskääni, että 21-vuotiaan mietin. Vieläkin he lainaa sillä 20-vuotiaan. Tää on ihan Mulla ei oo hyvä. kyllä hirveen hyvä kone. Ai niin, muuten, että jos tahtotte nyt liittyä tähän serppuun ja sitten... Tulla on Let's Play mukaan meidän kaa. Niin, Niin. se ymmärsi toinen. Kommentoikaa ja... Kommentoikaa tuohon hirveän siihen. Mikä vittu se on? Mikä se oli? Niin, mutta sori vaan, mutta tää Hamatsi-server, koska me en oo saatu vielä portformasta juttu.
Ja sitten minä teen sellaisen kuin servun Reaper-hostina. Alan tekemään sitten jossain vaiheessa, koska ei muita mielessä sitten. Minä peitän nää kaikki. Katsotaan nää ylämystä. Niin ja sitten voitte liittyä sitten vähän tekeville kommenttia alas ja sitten mitä olisi muuta olikaan. Niin sitten voitte adata nyt Skypessa Mr. Tuankit 1 tai sitten nimeltään Tunki. Tuotta, mitä painat tätä V:tä. Tää sattuva. Elikkä tuolla on nimi. No, ja funksni. Ja sitten tästä ehkä tulee semmonen eeppinen. Eeppinen tuu. Saanko tästä jotenkin? No. Noniin. Tää on aika hienoja. Eiks ookin? No on tää aika. Lasipuutteja aamu. Nee. Puh! Käy hakkapuu. Moi menkää! Tehdä itsemurha. This is Sparta. This is Uki. Yes, that's it. This is Greek. Me tarvittais ruokaa kyllä. Homma muroaminen se porukka. Vittu! Jumalauta, mennä. Meillä mainosta muroa ennen hullu. Mä ollaan kuvas päällä. Mie en pysty mennä muroon niin, että kun on saanut bännin. Että on se kyllä mukavaa! Jumalauta! Vittu, kuulosti ihan vitu omalta. Hyvin menneet Tunki. Joo. Saamme yhtä hittiä tuon. En usko. Se sydän. No hae. Mennään sitä odds. No ei ole. Ei me ota uhrauksi, me ota uhrauksi. Mä en voi, mulla on 1,5 lenkkaa. Chestit. No tässäkin uhraus, mulla on täys KP. Ota tähän arkkukammas. Tähän arkkukammas. Älä ota minun kamoja sitten. Joo. Me laitan tähän alustolle, että tää on miu. Miten itsari? On miten miekon molemmille samalla. Jere tulis jo. Jere. Mitä? Tuutsi ku... Et kuollu sitten. Joo. Henku. On häkkeri. Joku vitun nodus varmasti. Mä en edes laittu noita kamoja tänne. Etkö? Rolla. Ne kamat tuli mitä? Ne kamat tuli takas niinku suunnilleen. Nyt ei tuu. Ai niin, että 3 tyyppiä pääsi semmoseen uuseikalle, tai sitten 2 tai 1, riippuu kuinka monta nyt on valittu. Jos kreepaatte, niin heti bänniä. Sinulle. Jos vittu. Mä en oo tehnyt mitään. Raskannut mutsi. Ei mä näe tuota joku tyyppi. Jere. Ei se oo. Onks täällä kättä? Mitä ylöspäin? Ei Enderman. Mä en kattonut sua. Mä en kattonut sua siitä. Ole hiljaa zombi. Sitten jonkun rauski oikeesti. Ole hiljaa, että et kuulu mitään. En tehnyt mitään. Hirveä rauski. Siis mihin? Ole hiljaa. Rauski on paras. Kannattaa katsoa läepäivika. Mä hakkaan puuta. Miksi sä rauskittiin? Minun pelottaa tällä zombi. Minä tajun miksi rauskittiin. Täällä zombi. Ui juma! Täällä creeperi. Ei! Sio syy! Saameri! Vittu kun se vitu Enderman. Ei Enderman, kun se Enderman. Sio syy! Ei ollut minun syy. Vittu kun minä säikähin, niin
Kummatkin kuoli sinun takia. Mut tuli semmonen paniikkikohtaus, että oli pakko sille tehdä jotain suuntaa. Ja olla sellainen jännä peli. No niin, problem solved. Problem, vittu minä kuolen. Jos minä Onnea. No niin, jes. Sieltä minun kamoja otan. Otin jo. Enkä ottanut. Enkä ottanutkaan. Valehtelee vitun. Tuolla minun kamat. Mutta sieniä. Päivän ruokaan. Vittu! Kysy. No vittu skeleto on täällä talossa, saatana. Ui. Räjähtää. Woodshop blow up, vittu. No, miepä salaa kohta lopettaa. Ai jonne. Ui. Vitun spoiler. Tää oli jotenkin silleen... Ei hirveän hyvin me alku kyllä, mutta No ei. kyllä tää tästä. Täällä on lehmiä. Näitä. Jos teillä on vasta yhtä vielä pois. Niillä on vasta yhtä onko venäläiset ulkomaalaisia? No ei, mun ukkis. Ei kun he oot eläjäksi. No on oikeesti ulkomaalaisia. Mikä se juuri? Tuohan vielä sieltä ulkomaalainen. Kukaan päästä muuta. No niin, missä vitussi oot, Jere? Mulla Eikö menee sä teleporttaisit tänne sitten? Se ei edes ottaa servussa. Vittu. Meille... Ments, ottaa joku... Mitä toi puhelusta kertoo ei tuu tää servo Let's Play? Jaa, ei kiinnosta. Voi kerran toimia siellä, että tulee plepäin. No surkea kone vaan on Surkea hiljaa. netti. Kake. Sillä on kaikki. Vitusta hakkamaan kun nähdään pous. Levi, mulla on parempi kone kuin sinulla. Niin. Voi! Oota. Sulla olisi paljon surkeampi netti kuin mulla. Niin, ei voi mitään. Ei sillä voi. Hei! Tukit sitten mä avasin sinne sisällä. Hakataan sitten tässä loppupäivä. Omakkaa. Hello there. No per. Vittu. Noniin. Ei jumala. Yritin jo. Piiviä! Älä ota. Koli ottaa. Otin Älä 2. ota, koska se on meidän ruoka. Mä laitan sinne lisää. Kumminkin otit sieltä pois ja kaikki. Ees, jonet on perkeestä. Juo vaan. Vältä kiroilua oikeesti. Pikkulapset koittaa tän niin pitkänä. Joo, että kun... Se on minun vaan ärsyttää. Sinä. Pallaa. Menit se tappaa äsken lehmiä? Joo. Kakista eteenkin. Mä meen hakkautua. Pelkäsanttu. Mä meen hakkauttaa puuta lisää. Se rämppäni kuuluu. Nyt vertaa. No piitä! Hiljaa. Ei, taas viittu. Toi hyvä. Yritän vältellä itse. Taas kiroilit. Vitun homo. Ei oo paljon. Ui. Sanonko mitään? No voi venittaa. Oi jumala. Jumala. On kiva. Kuvaat sä edes varmasti? Ehkä. Minä tiedän. No kato. Ehkä saatte nähdä tuosta tuon. No kuvaat sä. Ehkä. Sitten Minä en. tiedän. Kuvaan meidän koko ajan. Hyvä. No joo, eiköhän tässä ollut tää osa 1. Let's play, Jere. Tilatkaa, tykätkää ja kommentoikaa Ja ihmeessä. dislikeaa. Ei! Joo. Älkää tilatko. Tilatkaa. Hiljaa Jere. Se on moro. Eikä oo. Näistä. Kun minä sanon sen, se ois moro.